Mitäköhän YouTubessa tapahtuu tänään? Oi! MK Gamerilta uusi video! MK täällä ja... Nyt sit tosiaan... Tämä tulee varmasti olemaan mun... Viimeinen vlogini ja videoni tällä kanavalla. Viimeinen vlogi? Viimeinen video? Ei. Ei. Tuolla ennen kuin mä menen Intiin. MK Gamer, miksi sä lopetat? Miks et sä enää tee videoita? Ei. MK Gamer just sanoi, että se ei tee videoita enää. Se lopettaa tubettamisen. No sano! Heti videon alussa sanoi, että se on se viimeinen. Siis onhan sit 8 minuuttia jäljellä vielä, mutta se sanoi sen, että se lopettaa. Se ei tee enää videoita. Ei enää ikinä.